nimi on Hilma Hursti ja mun koulutusala on ravintola- ja catering-ala. Mun tavanomainen koulupäivä on semmoinen, että mä tuun koululle noin 8. Menen pukuhuoneeseen vaihtaa vaatteet ja on viimeistään 8.15 keittiössä, me aloitetaan silloin. Sitten me käydään aamusta läpi päivän hommat, että mitä ruokia valmistetaan ja millaisia reseptejä löytyy ja ketä tekee mitäkin, jaetaan hommat. Nyt meillä on ollut käytössä semmoinen viikkosysteemi, että näkee valmiiksi viikon hommat. Niin siitä on myös tosi helppo katsoa valmiiksi, vähän valmistautuu, että mitä joutuu tekemään viikon aikana. Eli sitten kun me ollaan saatu meidän hommat, me aletaan valmistaa ruokaa. Meillä tosiaan koulutusravintola aukeaa 11 aikaa, niin se ruoka täytyy olla viimeistään, sanotaan siinä varttia vai 11 valmis, että me saadaan se vietyä esille ja kaikki on kondiksessa sitten siihen mennessä, kun asiakkaat tulee. Sen jälkeen oikeastaan pikkusen siivoillaan, katsotaan salissa, että ruoka riittää kaikille ja sitten kun 12 1 aikoihin, niin ruvetaan sitten kans misaamaan seuraavan päivän juttuja, eli valmistelemaan, pilkkomaan vihanneksia ja niin katsoa, että on kaikki valmiina seuraavaa päivää varten. Sitten oikeastaan, kun ravintola menee kiinni, niin me haetaan ruuat takas keittiöön, pakataan ne, pakataan jäljellä olevat ruuat, mitä on keittiössä ollut, niin myyntiin ja tällötti. Ja sitten siivotaan, tehdään tiskit, kerran viikossa pestään lattiakaivot. Ja sitten oikeastaan aletaan olla valmiita koulupäivän kanssa, sitten lähdetään kotiin pikkuhiljaa. Päivät vaihtelee, välillä voi venyä, välillä voi päästä vähän aikaisemmin. Se riippuu hyvin paljon asiakasmääristä ja ajoituksista ja kaikista tommosista.